Joo, Britney, anna mun nukkuu. No, sorry. Mä tipuin peilin päälle. Voi sua hyvä. Mulla on muuten hyvä idea. No niin. Mennäänkö tänään uimahalliin? Joo, mutta anna mun nyt nukkuu edes sekka. Okei. No, mä menen jo. Okei. Noin. Come on, nyt oikeesti, Brooke. Miksi mulla on meikit? Koska en mä vaan tiedä, se on nyt pestäneiden. Varmaan ei oo yhtään mennyt pilallekaan. Ei. Ei onko? Ei. Okei, mun pitää harjata turkki. Okei, no. Mä harrasin jo mun turkin. No, mä menen alas syömään. Okei. Mä etsin mulle jostain vaatteita. Joo. Ai niin, on tää. Missä mun kassini on? Tossa. Ai niin, mä unohdin mun laukun. Tuot sä sen kanssa? Ota se, en mä jaksa kantaa sun kauhean painavaa laukkuun. Okei, sori. No niin, mennään. Joo. Enemmän mä taas tiputin mun laukun. Tuttaako te meidän kanssa uimaan? Me ollaan menossa. Mäkin oon täällä. Ai side niin. Joo, meidän pitää varmaan hakea uimakamppeet tai jotain. No, mulla on jo uimakamppeet. Mullakin. Et sä muista, sulla on tuolla hatun sisällä. Ai niin, joo. Mä aina unohdan, mutta joo siis. Joo, voidaan tulla. Okei, hyvä. No, mennäänkö? Joo, mennään. Oho, sun laukku tippu. Ei se mitään. Mennään. Moi, mä haluttais tulla tänne uimaan. Niin, moi. Moi vaan munkin puolesta. Hei vai. No, tänään on ilmaispäivät ja olemme unohtuneet ripustaa näköjään kyltiin, kun ette vissiin nähneet sitä. Ei nähty. Mut saataisiko mennä noit pukkareiden avaimet? Totta kai, tässä on Sattuuko sua, Wendy? Ei sattunut. No hyvä. No me mennään sitten pukkareihin. Mulla on nää kaikki tässä. avaimet. Joo, Tässä, joo. no, tässä, Mennään. tässä sulla kans vielä. Mitä vitsiä? Joo. No joo, mennään. Joo. Joo, mä tuun. Se lähdet laukkus. Mä vielä hakeen sen. Joo, mennään. Joo, riittää vaan. Mä en tiedä mikä toi piippaus on. Ehkä se vaan on tää joku sellainen jännä. Joo, en tiedä. Ei sillä väliä. Ei niin. Mun pipo ei lähde päästä. Riisutaan. Joo, mun ottaa koitukset pois, ettei ne huku. Täällä on vissiin joku ilmastointijuttu. No se on varmaan joku ilmastonjuttu ja sit se piippaa aina välillä. Au. Onpa ärsyttävä ääni muuten. Niin on. Okei, mä otan tän kauluhuenkin pois. Joo, mäkin. Okei. Hyvä Cindy. What? Tuutteko te? Joo. Woo! Mä hyppään kyllä täältä. Wendy! Sori, mitä mä sille voin? Woo! Mä hyppään ainakin täältä. Okei, mä en. Mä oon vähän hullumpi kato. No hei, kyllähän mäkin hyppäsin sieltä. Joo. Kiva. Voisitteko te tyhmät mennä niinku pois täältä? Mitä? Ketä sä täällä tyhmäksi haukut? Meidän tossa. No siis, no... No voisitteko te- Ei kuulu sulle. Au! Tiedätkö tuu mun päähäni? Mitä? No mäkin sit tuun. Miksi sun piti just nyt tulla tänne, Wendy? Mitä on tapahtunut? Au! Sun kaveris. No, ei se mun vikaa. Itse olit täällä samaan aikaan. Miksi sun pitää lyödä mua? No, niin just. No, itse oot siinä tiellä. No voi! No, mennään tänne. Vai niin, Ne on rasittavia. vai niin meettekin sinne. Hyvä juttu.
Tosi hyvä juttu. Kuka teistä tyhmistä tönäs mut? No ei kukaan, hei. Niin idiootti. Sä tiput ihan itse. Haistakaa nyt oikeesti. Älkää vittikö valehdella. Valepukit. Outoja tyyppejä, mutta ihan sama. Aika silleen. Tää on kiva uuden Ja muuten kello on... Se on aika paljon. Oho, ollaan oltu pikkusen ehkä kauan täällä. Joo, pikkusen. Ehkä kauan. Sori. Mä en tiedä, miten me ollaan ollut näin kauan oltu täällä, mutta... En tiedä. Ui, Kello on jo 19.17. Sait niin. Oot sä kunnos, Vendi? Vendi hukku. Ihan kunnon saunada. Eikä se rantaa. Tai siis tonne. Ihan sama. Kyllä Siis kun saa vahtia sitä, vaikka ei se varmaan sitä vahdi kuitenkaan. Vaihit nyt oikeesti tätä Vendiäs. Mä en vahdi tuollaista kakkahousua. No ihan varmaan ne sit kyllä vahdit, koska mä sanon niin. Hyvä Britney. Joo. No joo. Lolla. Joo. Mä sukellaan täällä. Meidän pitäisi varmaan muuten lähteä, koska kellohan on jo yli 7 jo. Ai niin, näitä sanoa, että meidän pitää olla 8 kotona, joten me tulee vähän kiire bussiin. Hei, tuutteko tekin? Joo, jos me tulette teille yöksi. Niin, voidaanko? No, ei meille pääse, mutta nähdäänkö huomenna aamulla sit vaikka? Nähdään huomenna. Joo, nähdään vaan. Okei. Mut mekin tullaan nyt kuitenkin jo pukkareihin. Joo, mennään. Joo. Hei, ottakaa muakin. Mä oon täällä vielä. Hei, Vendikin. Ja Vendi. Mä tuun. Vendi, mä tuun auttaa. Onko se nyt ihan varma Ai. kunnossa? On se ujo. No, okei, hyvä. Niin. Joo. Ottakaa mua. No, mennään sinne pukkareihin. Joo. Joo, mäkin tuun. Mäkin. Oletko se valmiita? Mä ainakin oon jo valmis. Joo. Mäkin oon. Mäkin oon. Ja mä otan mun laukun. Mäkin mennään. Ottakaa hetki, mä otan mun laukun. Okei, mä otan. Mutta näköjään ei mieli. Joo, mennään. Kiitti. Missä mennään? Joo, kiitti vaan. Hei, Britney, älä nyt aina unohda sit kassia tänne. Sori, mä oon vähän päällä. Olipas pitkä päivä.